Ekholm ajaa siinä hieman miinaan. Nyt siellä molempiin suuntiin pelaillaan. Nyt tulee paikka ja näin. Sieltä tulee 1-0 johtomaali. Anas Nasser siirtää Kemin 0-1 johtoon siinä. Annettiin myös kumulatiivinen tässä nyt. Aloittaa Kemin hyökkäyksen vähän niin kuin uudelleen rauhassa puolesta kentästä. Tauaa keskelle loistavasti siihen Pikkaraiselle. Tauaan uudestaan pääsee palloon. Sipakon torjuu ja sitten Michael Tauaan saa siihen irtopallo kuin tarjotti meille. Ja lakaisee pallo kyllä hirveällä voimalla TPK maalin oikeaan yläkulmaan. Ja Savikolla ei jää kyllä mitään mahdollista. Aina sinne kaveri ehtii auttamaan. Nyt hieman flipperiä siinä molempiin päihin. Kaarnalla tyhjää tilaa edessään. Pelaa Forstemille. Forstem lataa pallon maali loistavasti. Valtteri Kaara pelaa tilanteen loppuun asti. Ja näin TPK 1-2 kavennus syntyy hyvissä ajoin. Onne Forstem pelaamassa. Niittysä oli siinä vetopaikka tulossa. Joona Forstem ei saa käännettyä millään. Tauvaa puolustaa hyvin. Forstem! Kääntöleukas! Cabral torjuu, mutta pallo nousee siitä verkkoihin. Ja Joona Forstem laittaa TPK tasoihin. Se on jälleen TPK. Teki, mutta ei siitä sen ihmeellisempää. EK pelaa Nasserin kentän pintaan. TPK pääsee hyökkäämään. Järvistä tulee pelaamaan. Ja pallo menee maaliin! Pikkarainen ohjaa pallon oman verkkoon. 18 sekuntia aikaa. TPK siirtyy 3-2 kotijohtoon. Sieltä tullaan oikea laitaa. Järvistö tulee, Joona Tintti Järvistö tulee ja pistää pallon kovaa.